Mikäs toi on? Toi on? Tää on tämmönen uusi pitkettymer. Mä saan pari. Joo, että tosiaan haluat pitkettymer. Nähän on aika hyvä. Sori, mitä sinä teet? Joo, tota noin, pitkettymerillä tää on. Tää on semmonen temppu, että en kyllä ikinä tee sen, mutta niskatakaan yritä heittää semmoista. Tämähän toimii joka paikassa. Sovittu, ei! Mission failed. We'll get them next time. Hei tota jätkä, ihan oikeesti, voit sä niinku vaan lähteä? En mä lähde, koska tää on mun. Nyt se on mun ja nyt sä lähdet. The Academy Award for best picture. Come on. Fidget spinner. Pitkettymer!